8-2 lukemat näin perjantai-illan kunniaksi, ihan huikeeta. Nyt mennään katsoa pressitilaisuus ja sen jälkeen saadaan ne liigamaalin tänään täräyttäneen Jerry Ahtolan haastattelu. Kiitos. Onnittelut Tepsille. En halua ottaa heidän suorituksesta mitään pois omilla lausunnoillani. Olivat hyviä tänään. Surkea valmistautuminen, valtava henkinen alilatautuminen yksilötasolla, joka näkyy sitten pelissä erittäin laaduttomina suorituksina, ja yksilötasolla tulee heikkoa laatua, niin alkaa joukkueen hyökkäyspeli näyttää tuolta, miltä se näytti tänään läpeensä, että kiekko pomppi ja ei saatu lavasta lapaan syöttöjä, ei saatu minkäänlaista pelinopeutta hyökkäyspelissä aikaiseksi, ja rakenteet oli hujaha ja ei tunnistettu tilanteita, että milloin haluttiin lähteä hitaasti yhdessä ja kovilla vauhdeilla, joita tänään ei näkynyt ehkä moottoritiellä tullessa, niin oli nippanappa satanen vähän yli pussissa, mutta muuten vauhdit loisti kyllä poissaololla. Ja sitten kun toi hyökkääminen on tuommoista noin laadutonta ja niin kuin epäorganisoitua, kun se tänään oli, niin siitä on helvetin vaikea puolustaa hyvin ja se kierre on valmis ja asiat lähtee pyöriin itteensä vastaan. Ja se oli hävettävä suoritus meiltä tänään, mutta että meidän pitää kantaa vastuumme siitä yksilöinä ja joukkueena ja pitää huoli, että kun seuraava mahdollisuus on, joka on huomenna, niin ollaan sitten parempia. Kokemusta rikkaampia, vaikka nämä ei ole ikinä kivoja kokemuksia, mutta näissä mitataan miestä ja miesten kestävyyttä, ja tämä on iso opinpaikka meille ja tällekin ottelulle ja tulokselle ilmeisesti joku tarkoitus on, koska tällainen tänään läpi tuli ja niin kuin sanoin, niin pidetään huoli, että ollaan seuraavassa ottelussa parempi. Kiitos. Ja seuraavaksi kotijoukkueen päävalmentaja Ari-Pekka Seli. Ja kiitos. Vahva 60-minuuttinen valmiusasento oli sitä luokkaa heti ensimmäisestä vaihdosta lähtien, että saatiin otetta peliin ja tulosta sitä kautta, mutta kyllä tavallaan nuo maalit sinänsähän, että me puolustettiin hemmetin hyvin, joka antoi meille mahdollisuuden hyökätä myös laadukkaasti ja tehokkaasti ja erityisesti riistopelissä oltiin vahvoja myös tänään. Ja tietysti tämä tason nosto oli monelta osalta, että jos vähän me kokenut kaarti yski tuolla tiistaina, niin kyllä nyt me ykkösketju, niillä on 13 maalipaikkaa, yksi maali, mutta 13 laatupaikkaa. Se on hyvä viesti meidän ykkösketjulta. Jos nyt yhden miehen nostan esiin, niin mä oon iloinen näistä kaksi maalia Jerry Ahtola, kun teki. Ollut tosi vahva koko syksyn niin kuin työmoraalilta ja fyysyydeltä sitä, mitä häneltä odottaa, ja nyt sai palkintoa sille kahden maalin muodossa, että hieno juttu Jerrylle. Ei muuta, kohta hypätään bussiin ja ajetaan puoleen väliin huomista peliä kohti, eli Poriin, ja jatketaan kello 17 Vaasassa huomioon. Kiitos. Katsojat on saanut kysyä TS-kiekon Twitterissä kysymyksiä valmentajilta, ja Ari-Pekka Selinilta tuli kysymys, että tiistain tappion jälkeen, niin mitä on tehty toisin, kun näyttää ihan erilaiselta lukemat tällä hetkellä? No, asiat on käsitelty, että mitä ensimmäisen erän jälkeen tapahtuu Lahdessa, se on se meidän arki ja työ, joka pelin jälkeen analysoida sitä ja pilkkoa ja jäsennellä sitä, ja meillä on kollegani Jarno Pikkarainen on erittäin hyvä siinä työssä, ja sen palaverin kautta sitten tietysti haluttiin palata omalle tasolle ja näin myös tehtiin. Mutta kyllä se on semmoista jatkuvaa prosessia, ja nyt on seuraava prosessi, että miten nyt, kun voitettiin. Tämä on sitä työtä ja arkea. Ja seuraavaksi lehdistön edustajien kysymyksiä. Vieras joukkue, päävalmentaja Petri Mattila. Kysymys, sanoit, että surkea valmistautuminen ja alisuorittaminen henkilökohtaisella tasolla, niin pien pika-analyysinen nopeasti tuoreelta pelin jälkeen. Mistä tämä johtui? Se on hyvä kysymys. Siellä on miehet työstämässä sitä ja sieltä jonkunlainen vastaus, tai varmaan hyväkin vastaus tänään mulle tulee, kun päästään linja-autoon.
Et sitä tässä niin itse on vähän vaikea ruotia nyt, että ehkä jos itse vähän nyt avaa tuohon, kun kysyit kuitenkin, niin meillä on tässä ollut harjoituspelikaudella semmoisia, niin kuin sanotaan, että pelissä toki paljon hyviä asioita ja ehkä me vähän luullaan, että tämä homma menee niin kuin itsestä, että kuitenkin nyt pitää muistaa, että meillä on pojastosta vielä esimerkiksi Malinen, joka on meille tärkeä pelaaja, ja me on kuitenkin pelattu hyvää lätkää tuossa harjoituspeleissäkin, ja sillä tavalla ehkä on pesiytynyt vähän semmoinen luulotauti, että tämä homma menisi tästä niin kuin itsekseen, ja siitä pitää tietysti päästä eroon, että niin kuin joukkueellekin sanoin, niin se uskottavuus on taas tälläkin kaudella tämän joukkueen hankittava alusta lähtien, ettei tässä vanhoilla meriteillä kukaan ratsasta. Oliko vielä lisäkysymyksiä? Jos ei, niin päätetään pressitilaisuus tähän. Kiitos Jemppi. Kiitos paljon molemmille valmentajille. Miltä nyt tuntuu? No hyvältä tuntuu, että pelattiin ehjä peli. Että opittiin Lahdesta vähän, saatiin aika kova oppi siellä. Niin, mielestäni tämä on hyvä joukkueen merkki, että vastaa tällä tavalla, kun me tänään näytettiin luonnetta ja oltiin aika tyly isäntä. Ja tänään teet 100. maalin ensinnäkin, mutta sitten oli pakko tarjottaa ilmeisesti 101. maali myös. No joo, tänään tuli se 100. maali, että ei siinä, mukavaa. Mukavia tuommoisia pieniä rajapyykkäjä tuohon, että eipä niitä hirveästi tuossa mieti. Että totta kai mukavaa tuossa, otetaan kiekko, otettiin talteen, niin saa poika pienen leikkikalun kotiin. Mahtavaa. Tästä on varmaan hyvä lähteä Vaasaan nyt. No on joo. Että tosiaan huomen tulee jo peli, niin eipä kauan kerkeä fiilistellä tätä. Että hiukan nautitaan tästä, sitten ruvetaan jo tankkaamaan. Ja tänään tosiaan lähdetään jo, mennään Poriin. Ollaan siellä yötä ja sitten huomioon ajetaan sieltä loppumatka Vaasaan. Aika kova mittari. Tuplapeli. Ensimmäinen kauden tuplapeli meille. Niin, siinä on ihan hyvä mittari meille. Hyvä. Kiitos paljon haastattelusta. Onneksi olkoon vielä. Kiitos. Kiitos.